Tässä on 20 mielenkiintoista faktaa maailmasta. Saharan autiomaassa voi sataa lunta. Maailmassa on vain 2 maata, joissa Coca-Colaa ei ole saatavilla. Sudanissa on enemmän pyramideja kuin Egyptissä. Kolumbian Caño Cristales joessa on maailman kirkkain sateenkaari. Saharan autiomaa oli joskus trooppinen sademetsä. Machu Picchu on rakennettu kestämään maanjäristyksiä. Jäätikön aikaan on ollut mahdollista kävellä Venäjältä Alaskaan. Kiinassa on vain yksi aikavyöhyke. San Franciscon Golden Gate-silta puhuu yksi. Sri Lankassa voit osallistua safarille. Taiwanissa on oikea Spirited Away-kylpylä. Thaimaassa on festivaali, joka on omistettu apinoille. Etiopiassa olet aina 7 vuotta jäljessä. Ranska on maailman eniten vierailtu maa, 81 miljoonalla vuosittaisella turistilla. Thaimaan kittis Hog-Nosed Bat on maailman pienin nisäkäs. Ruotsissa voit tilata McDonald'sin ruokaa suksilla. Alankomaissa on kylä, jossa ei ole teitä, vain kanavia. Australiassa on kivi, joka on suurempi kuin Ayers Rock Uluru. Uudessa-Seelannissa on maailman jyrkin asuinalue. Havaijilla voit kokea aurinkoiset rannat ja lumiset vuoret samalla saarella.